nousujohteisesti, että vauhti on tullut yllättävänkin paljon lisää ja pyörän säädöt saatu hyvin kondikseen, niin kaikki pelittää kyllä. Tällä kaudella ajan U20-luokkaa ja sitten EM- ja MM-luokista niin juuttiluokkaa. Ja tavoitteena niin U20-luokan Suomen mestaruus ja sitten hakee vaan kokemusta tuolta EM- ja MM-luokasta. Uusi kausi on lähtenyt hyvin käyntiin, että ensimmäisestä osakilpailusta tuli voitto ja tuosta toisesta kolmas ja hyvillä mielin lähden kyllä seuraavaa kisaa, että lähdetään hakemaan hyviä sijoituksia. Päitsin tavoitteet on tietysti ensinnäkin ajaa maaliin ja totta kai U20-luokassa niin ihan sinne podiumin kantaa. No hyvin on sujunut, että viikko Päitsiin, niin kyllä se varmaan pitääkin jo sujuu, että ei enää siellä harjoitella. Enduros SM E1:ssä ajan ja sitten cross countryssa niin A:ssa SM-sarja. No tavoitteena on ajaa SM E1 luokas 10 joukkoa ja sitten cross country SM-sarjassa niin ei ole mitään semmoisia tavoitteita vielä, että sen näkee sitten ensimmäisessä kilpailussa, että miten se sujuu. No aika vaihtelevasti, että yksi hyvä kisa ja loput ei niin hyvin, mutta kyllä ajo on tuntunut niin kuin ihan hyvältä, mutta sitten just, että pieniä virheitä vaan tullut, mutta toivotaan, että Päitsille päästäisiin ajaa vähän ehjempiä kisoja. No siinä SME1-luokassa 10 joukkoa ja sitten tietenkin yleiskilpailut nyt mahdollisimman korkealle ja mahdollisimman hyvät pisteet saisi sieltä sarjan kannalta. Talven treenit on mennyt ihan jees, että nyt on tullut ajettu enduroa aika paljon, kun ei ole päässyt ulkomaalle reissuun. Ja niin muutenkin nyt peruskunto on tullut aika paljon treenattua tietysti nyt talvella. Toivottavasti kevät pikkuhiljaa alkaisi tulla, että pääsisi kesäkummeen vetämään. Tällä kaudella mä oon MX1 SM-sarja kokonaan ja tavoitteet nyt olisi kehittyä vielä viime vuodesta ja mahdollisesti jopa taistella Suomen mestaruudesta, mutta vähintään nyt yrittää ottaa se mitalia. Ja sitten katsoa yksittäisiä MXGP-kisoja ainakin Kymiringillä, jos pääsisi ajamaan ja katsoa sitten, miten kalenterit osuu muuten kohdalle. Ja sitten kotimaassa muutenkin, niin noin top 250 kisoja tulee ajettua varmasti. Ja katsoa nyt vähän kauden edetessä sitten, mitä kisoja pääsee vetämään. Pääsin jo ajamaan viime joulukuussa, kun talvi tuli vähän myöhemmin, niin tuolla uuden Yamaha nelipuolikkaalle. Kyllä se vaikuttaa niin kuin perusaihiolta tosi hyvältä, että moottori on siinä hyvä ja muutenkin iskarit vakiona jo. Että ei tarvii mitään ihmeempiä tehdä, niin on ihan kilpailukykyinen laite. Että kyllä niin kuin itse ainakin dikkaa. Tiimi vaikuttaa tosi hyvältä, että saatiin Enilan Sasun kanssa tuossa talvella tehty ihan hyvä diili. Ja niin uskon, että ainakin niin kuin on hyvä tuki nyt tälle kaudelle, että saa paljon jeesiä. Ja katsoo nyt kun kausi etenee tässä näin, niin uskon, että kaikki pelittää ihan jees, että ei ole mitään huonoa sanottavaa.